Olen tehnyt pitkän version runosta Puiston mies. Aloitin sen joskus 2003. Siis Puiston mies. Hän istui penkillä yksinään. Istui ajan kanssa. Pullo tyhjä vierellään. Tuo elon paha ansa. Sen suusta sai elämän. Ei maistu kuonalle. Penkki oudon kävijän, joka tuli levolle. Istui pienen hetken kuin jotain empien. Ja teki oman retken puistossa kontaten. Mut pullon jätti yksikseen, siellä ehkä tippa on. Pian nousi penkilleen. Tilanne oli lohduton. Mies korkin aukaisten, onko henkeä pullossa? Ja samalla nuuhkaisten, sitä tippaa pohjassa. Vielä kostuu hieman kieli ja hymy häivähtää. Tulee iloon mieli ja toive välkähtää. Olisiko jäänyt taskuun lantteja edes vähän, jolla saisi nousuun elämän lähtemän. Kaivaa taskun pohjia. Ja huuto kajahtaa, tämä minut ohjaa ja mielen kirkastaa. Taa nähdä, koska jatkan. Tämä on todella pitkä runo.